Vihtan sitomiseen tarvitaan tietysti hyvin kerätty vihtasnippu ja nuoresta suorasta koivunvarvusta tehtyjä siteitä, mieluummin mahdollisimman suoria ja oksattomia, 50-60 senttisiä siteitä. Niistä tulee parhaita. Lisäksi tarvitaan hyvä puukko ja vähän taitoa. Ja sitten laitetaan tuo kengän alle tuolta ja vähän kuoritaan tätä kuorta pois. Sitten aletaan kiertämään tätä vittasta kierteelle ja yritetään pitää tuolla kengän alla se tiukasti, ettei se pyöri. Sitä voi vähän tällainen ruuvata. Niin kuin kieputtaa. Ja sitten katsoa, pitää sen verran näppeissänsä, että se ei pääse se kierre purkaantumaan. Niin siitä tulee tämmöistä kierrettyä vittasta. Oksakohdat voi olla hankalia, kun niistä voi tuo side katketa. Näin mennään koko side sitten tuonne aivan tyveen saakka. Noin. Ja lopuksi voidaan ottaa tätä kuorta vähän pois. Siinä olisi nyt se side sitten ja sitten otetaan vihtasta tämmöinen tiukka ote ja pannaan tuo terotettu pää täältä läpi täältä vihtan tyveltä ja vedetään tuonne noin, että saadaan vaikka nuo lehdet sitten tuonne muiden lehtien väliin piiloon. Ja sitten tätä sidettä kierretään samalla kun sitä sitten viedään tämä nipun ympäri. Ja sitten viedään se tuolta alta. Tässä vaiheessa ei vielä kiristetä kovin tiukille. Viedään vielä toisen kerran tuolta alta. Ja sitten tätä välistä voi sitten jo vähän kiristää tätä. Ja sitten tuosta kiristää vielä tiukalle se. Ja nyt siinä on ensimmäinen lenkki tehty. Taas kierretään vähän. Mennään tuosta 5 senttiä yläpuolelta taas tämän läpitte. Ja myötäpäivään ympäri kierretään taas tämä lenkki tuolta. Ja pannaan tuolta alta. Tähän kiristetään. Pannaan toisen kerran alta. Ja sitten nyt voidaan kiristääkin tiukille, jos kestää tämä sinne. Toivottavasti kestää. Nyt siinä on toinen lenkki. Nyt 2 tämmöistä lenkkiä kyllä pitää tämä sitten kohdallaan. Ja sitten voidaan puukolla katkaista nämä päät poikki. Tässä pitää olla terävä puukko, että ei jää rumia päitä. Ja sitten tämä lenkki voidaan tietysti laittaa tänne, jolloin siitä tulee hyvä kantolenkki. Tai sitten sitoa 2 vihtaa yhteen näistä lenkeistä. Siinä se on hämäläinen vihtan sidos. Niin kuin isä Lauri sen mulle opetti. Semmoista.